elämyksiä pala palalta ja kaikkien aikojen äänekkäin vohveli. Videovuoden suurin hintaräjähdys. Yli 200 elokuvan valikoima myynnissä kautta maan. Hae oma esite. Hinnat alkaen 29 markkaa. Saippua. Tää on Clarasil kasvopesu. Finnejä vastaan. Mut eihän sulla ole finnejä. Ei niin, mä käytän Clarasilia joka päivä. Miks? Kun sulla ei oo finnejä. Clarasil auttaa mua pitämään ne pois. Miten niin? Bakteerit aiheuttaa finnejä. Ja Clarasil tappaa enemmän bakteereja kuin tavallinen saippua. Se on 2 kertaa tehokkaampi. Vähän niinku hampaiden pesu. Joka aamu ja ilta, niin hei, tuu ongelmia. Clarasil kasvopesu päivittäin. Lannistaa finnit ennen kuin ne lannistavat sinut. Nyt voit voittaa kielikurssin Clarasilin ja EF:n kanssa. Kysy kilpailukuponkeja kaupastasi. Huomenna sunnuntaina on vaatehuoneella uskomaton tarjous. Ragazzi puuvilla blazeri miehille nyt vain 199. Siis vain huomenna ja vain vaatehuoneelta. No, minä tässä. Hei, kuule! Oota vähän! No niin!